näillä siirtymäosuuksilla, kun livutaan hiljaa paikasta toiseen, niin näillä ei sit saa heittää. Sitten kun me lähdettiin siirtymään Kaislikon toiselta laidalta toiseen, niin mä heitin kullaväristä kumikalaa ja sieltä tarttui sitten semmonen. Ostaisin kyllä noit pienvesivoimaloita pois ja kajauttaisin taivaan tuuliin ja tekisin hienoja koskia. Miten sä aikanaan innostuit kalastuksesta ja retkeilystä ja oliko sulla jotain tiettyä mentoria tai esikuvaa? No ei ollut pienenä varsinaisesti mitään mentoria, että tietenkin sitä omalta isältä vähän kattomallia, että se pikkupoikana se retkeily- ja kalastusinnostus varmaan lähti siitä, kun sai viettää aika paljon aikaa semmoisessa metsäisessä ympäristössä, että vaikka Helsingissä on aina asunut, niin on ollut toi kotipiha semmoinen aika rehottava pöheikkö ja samoin myös kesämökki, missä vietettiin kaikki kesät. Mä oon niin kuin kasvanut tavallaan semmoisen pöpelikön keskellä. Onkiminen se oli varmaan se pikkupoikana siellä mökillä, kun ei siellä paljon muutakaan tekemistä ollut. Maastopyöräily, tikanheitto ja onkiminen oli ne kesämökin aktiviteetit ja ne on aika hyvin jäänyt sit vielä nykypäivään. Tämän sarjan nimi on Villi ja Vapa, mikä viittaa siihen, että ollaan vähän niin kuin villinä luonnossa, mutta siinä on kuitenkin se kalastuselementti mukana, eli vapa. Koet sä olevasi enemmän luonnossa liikkuja vai kalastaja? Mä oon varmaan pikkusen enemmän luonnossa liikkuja, sanotaan 60-40. Et luonnossa tulee vietettyä paljon aikaa, mutta aika pieni osa siitä menee kuitenkin kalastukseen. Mikä retkeilyssä ja luonnossa liikkumisessa on kaikkein antoisinta? Se on varmaan se siellä oleminen. Joku selittämätön hyvän olon tunne valtaa kyllä mielen, kun pääsee luontoon. En mä oikein osaa sitä tarkemmin kuvailla. Siinä vaan tulee hyvä olo ja sitten tietysti ne tekemiset, joita luonnossa tulee tehtyä, niin ne on mielekkäitä. Muuten mä olisin varmaan enemmän sisällä, jos näistä hommista ei tykkäisi. Tunturijoki, metsäjärvi vai rannikkomeri? Vai ei mikään näistä? Ihan joku muu oma valinta? No noihan on kaikki ihania valintoja, mutta kyllä mä sen Tunturijoen tai Puron mieluiten ottaisin, että kyllä siinä Lapin tuntureissa on joku käsittämätön vetovoima, mikä sinne vetää. Ja mä oon kalastuksen suhteen aina jotenkin tykännyt vähän pienimuotoisemmasta kuin isosta. En mä sitä Tornionjoen isoa lohtakaan vastusta tai jättihaukea mereltä, mutta joku semmosessa pienessä purossa ehkä niin kuin kiehtoo kaikista eniten. Jos sun pitäisi kalastaa koko vuosi samaa kalaa ja samalla tavalla, niin mikä olisi se kalalaji ja mikä olisi kalastusmetodi? Ja jos nyt tarkennetaan sen verran, että puhutaan avovesikalastuksesta. No tämähän on ihan kohtuullisen helppo, että niin paljon kuin mä lohikaloja tykkäänkin kalastaa, niin niiden kalastaminen syksyllä on kyllä täysin ei-hommaa, kun ne on rauhoitettuja. Eli mä sanoisin, että jigaamalla ahventa, koska ahven on elinvoimainen ja sitä esiintyy paljon ja sitä kyllä melkein koko avovesikauden ihan kohtuullisen hyvin saa. Entä mikä on paras kala lautasella ja onko sulla jotain kalaruokabravuuria? Mä sanon, että se on edelleen, pysytään ahvenessa ja ahvenfileet paistettuna ja kaverilta opittu sweet chili kastiketta pikkusen päälle ja korianteria ja vähän suolaa ja sitten ehkä joku kasvisnyytti sekaan, niin se on varmasti paras. Tätä tulee tehtyä, ei ole ihan kokonaan oma bravuuri, mutta melkein. Tuossa tulikin jo aiemmin mainittu, että kuvasin tämän haastiksen osana kanavalta löytyvää Villi ja Vapa-sarjaa, jossa Peltsi oli vieraana. Tehtiin Peltsin kanssa kalaretki Kellontarenkailla hauen perään ja jakso julkaistaan myöhemmin tällä viikolla heti kun saan sen viimeisteltyä. Laitahan siis kanava tilaukseen, niin ei mene toi julkaisu ohi. Linkki jaksoon, jos se on tätä katsoessasi jo julkaistu, löytyy videon kuvauskentästä. Tämä on nyt tällainen hyvin avoin kysymys ja saat vastatakin sen mukaan, että mitä tulee, niin kuin millä kärjellä haluat vastata. Onko kalan koolla väliä? Kyllä kalan koolla on väliä paljonkin. Silloin kun haluaa ruokakalaa, niin
tähtään tietyn tyyppisiin hauen osalta esimerkiksi semmoisiin 2-3 kilosiin. Ja sitten jos haluaa taas suuria tunteita, niin sitten ehkä havittelee semmoista yli metristä haukea. Niiden kalastusmetodit ainakin omalla kohdalla on aika lailla suurin piirtein samoja. Ehkä sitä pienempää sitten vähän kesämmällä ja isompaa sitten vähän viileämpään veteen, mutta on sillä väliä. Ja sitten onhan meillä tietysti nuo alamitat ja yksi ylämittakin tuossa kalastuslaissa, että kyllä se merkitsee. Ja sitten moni kalastaja on omaksunut hienon piirteen, että päästetään myös niitä jättiläisiä pois ja otetaan ruokakalaa siitä välimitan koosta, niin kyllä sillä iso merkitys on. No näitä on sulla varmaan lukuisia, mutta tuleeko mieleen jotain yksittäistä erityisen mieleenpainunutta kalastus- tai eräilymuistoa? No täytyy ikimuistoisena kalastusmuistona varmaan mainita se, kun sain elämäni ensimmäisen tiettävästi yli 10-kilosen hauen. Ehkä mä olin aikaisemminkin saanut, mutta en ole ihan varma, kun ei ole kaikkea punnittu eikä mitattu. Mutta se, mikä punnittiin ja mitattiin, niin se oli tilanne, jossa meidän veneisäntä Ville-Matti sanoi, että näillä siirtymäosuuksilla, kun livutaan hiljaa paikasta toiseen, niin näillä ei sit saa heittää. Eikä varsinkaan saa heittää kullanväristä kumikalaa. Ja sitten kun me lähdettiin siirtymään Kaislikon toiselta laidalta toiseen, niin mä heitin kullanväristä kumikalaa ja sieltä tarttui sitten semmonen karvan yli 10. Sen verran yli 10 kilonen, että voi sanoa, että se oli yli 10 kilonen, jos nyt kaikki vaakavirheetkin otetaan huomioon. Niin se oli kyllä semmonen aika ikimuistoinen, että sitä oli niin pitkään haaveillut tavallaan sellaisesta tosi isosta ja sitten kun sellainen vihdoin tuli, niin kyllä se mahtavalta tuntui. Entä muistuuko mieleen ainakin sillä hetkellä jotain vähemmän hohdokasta erämuistoa? No ne on ne epämiellyttävimmät muistot, varmaan liittyy aika lailla keliin, että kun on ollut joku reissu, mitä on pitkään odottanut, vaikkapa nyt syksyinen hauen kalastusreissu merelle ja odotukset on kovat ja sitten sinä aamuna kun lähtee, niin on joko ihan hirveä myrsky, että siitä ei oikein tule mitään, tai sitten vastavuoroisesti on täysi aurinko ja täysin tyyni keli, jolloin tietää, että nyt jää kyllä isot hauet saamatta. Millaisessa tilanteessa eräolosuhteissa kuullaan peltsiltä todennäköisesti voiton huuto? Entä missä tilanteessa taas käpy voi palaa ihan totaalisesti? Mulle on aina noissa TV-hommissa vähän sanottu, että kun mä en näytä tunteita, että mä aika huonosti osaan semmoista amerikkalaistyyppistä voitonhuutoa, vaikka semmoinen hieno iso onnistuminen tulisikin. Et se voisi olla nyt sitten joku ihan käsittämättömän kokoinen Suomen ennätyskala, mikä tulisi perholla jostain todella hienosta paikasta. Niin ehkä mä silloin saattaisin voitonhuudon hihkaista hyvin maltillisesti tosin. Sitten semmoinen kävyn palaminen, niin mä en oikein luota sellaiseen totaaliseen kävyn palamiseen, mutta kyllä mä toki närkästyn, että jos on verensokerit alhaalla ja on väsynyt ja palelee ja on nälkä, niin, ja sitten jos on vielä vastapuoli tahallaan ärsyttää niin kuin kuvaajani Juha Korhonen monesti tekee, niin kyllä mä sitten närkästyn, mutta ihan yhtä nopeasti kun mä oon närkästynyt, niin mä palaan myös sitten semmoiseen positiiviseen tyyneyteen. Mikä osuus on parasta retkeilyssä ja luonnossa liikkumisesta? Se reissun suunnitteluvaihe, itse toteutus vai se, kun homma on saatettu maaliin asti? No on hirveän tärkeitä vaiheita kaikki, että jos nyt ajatellaan, että suunnitellaan vaikka kesän retkeä, niin sitähän suunnitellaan koko pitkä talvi ja siihen ladataan paljon ajatuksia. Sitten jos sitä retkeä tietäisi etukäteen, että sitä ei ole tulossa, niin sitä ei myöskään ehkä suunnittelisi. Et siinä mielessä nämä on riippuvaisia toisistaan. Sitten tietenkin se toteutus on se juttu, mihin kaikki perustuu. Mutta monesti se toteutus voi olla sitten ajatusmaailmaltaan vähän maltillisempi, että on koko talven ladannut ihan hirveät odotukset ja sitten kun ollaan siellä hienossa maisemassa, mitä on monta kuukautta mielessään hehkuttanut, niin sit monesti on semmoinen ajatus, että no ei tämä nyt ollutkaan niin ihmeellinen. Ja sitten sen reissun aikana
jos se on tosi raskas reissu ja siihen on joutunut panostamaan hirveästi, niin sitten sitä ajattelee sen reissun aikana, että vitsi sitten kun mä pääsen täältä kotiin, niin mä teen sitä ja tätä ja huokasen helpotuksesta. Ja sitten kun mä pääsen sieltä reissulta pois, niin sitten mä oon monesti huomannut, että no nyt mä oon sitten kotona ja sitten mä vaan ihmettelen ja oon. Ja no niin, oli ihan kiva kokemus. Mitä sä teet ensimmäisenä, kun palaat pidemmältä eräretkeltä kotiin? Heitän kamat ympäriinsä ja vaimo on sitä mieltä, että se on väärin. Että siellä oli siistiä ennen kuin mä tulin. Mutta kyllä ne varusteet ja semmoinen pienimuotoinen varusteiden huolto on kyllä aika tärkeää. Että laitan vehkeet kuivumaan ja monesti sitä tulee aika saastasena. Että kyllä semmoinen ihan perussuihku ja ruoka ja sitten sohvalle makaamaan, niin tylsältä kuin se kuulostaakin, niin sitä se varmaan on. Että kyllä siinä se voittajaolo viimeistään sitten konkretisoituu. Mikä on sellainen asia, joka sun mielestä kaipaisi erityisesti parannusta suomalaisessa kalastuksessa tai kalastuspolitiikassa? No kalastuspolitiikassa kaipaisi parannusta musta ehdottomasti vähän semmoiset nopeammat ja rohkeammat ratkaisut. Tänä vuonna on esimerkiksi toi lohen tilanne riistäytynyt ihan todella huonoksi. On se sitä ollut useita vuosia, mutta nyt se oikein konkretisoituu, miten huonosti lohella menee, kun ei niitä taho jokiin riittää kutemaan ollenkaan. Niin kyllä nyt pitäisi tehdä radikaaleja päätöksiä ja laittaa lohen kalastus kiinni kokonaan. Et kukaan ei kalasta lohta ennen kuin sitä on riittävästi. Tämmöinen niin kuin rohkeus ja nopeus, mä tiedän, että tommonenkin ratkaisu niin varmasti olisi kipeä monelle, mutta ne pitäisi tehdä, koska ne kalakannat ei kyllä parane sillä, että niitä kalastetaan vaan lisää ja lisää. Ja sitten toi iso uhka kalastukselle on kyllä meidän huono veden laatu ja padot. Patoja nurin silloin, jos niiden sähköntuotanto ei ole merkittävää. Ja sitten kalateitä pitäisi saada noihin isompiin voimaloihin kyllä ihan kunnolla. Ja sitten veden laatua puhtaammaksi ennallistamalla noita metsäojituksen jälkiä ja siten, että semmoista niin kuin ravinnepitoista vettä ei pääsisi valumaan jokivesiin niin paljon. Sama koskee maataloutta, että siellä on edelleen sitä vesistöjen kuormitusongelmaa, mikä pitäisi kyllä ehkäistä. Mikä on sun mielestä Suomen aliarvostetuin kala- ja kalastustapa? Se on varmaan toi särkikalan onginta. Että jos miettii sellaista asiaa, että pitäisi syödä kotimaista kalaa enemmän, niin sitä särkikalaa meillä olisi meressä ja järvissä ja joissa ihan valtavasti, mitä me ei hyödynnetä. Et onkimalla särki ja sen käyttäminen ravinnoksi niin olisi kyllä kova juttu. Jos sulla olisi käytössä rajaton määrä resursseja Suomen luonnon tai kalatilanteen parantamiseksi, niin mihin sä ne kohdentaisit? Kohdistaisin resursseja ihan pienimuotoisesti vähän semmoiseen yleisempään kalastuksen valvontaan, koska kaikki kalastajat, ketä mä tunnen, niin jokainen sanoo, että aika harvoin niitä lupia kysytään. Ja sitten ostaisin kyllä noita pienvesivoimaloita pois ja kajauttaisin taivaan tuuliin ja tekisin hienoja koskia ja hienoja ennallistuksia virtavesiin. Ja samoin näitä just mainittuja metsäojia, niin semmoisia kosteikkohommia. Siihen sitä saisi kai rahaa menemään ihan loputtomiin. Ja sitten tietysti näin viestinnän ihmisenä niin markkinointiin ja viestintään, että kyllä se on tärkeää, että ihmiset tietää, miten arvokkaita ja hienoja kaloja meillä noissa vesistöissä on ja että minkälaisilla toimilla niiden oloja voitaisiin parantaa. Ja viimeisenä kysymyksenä vielä, miten innostaisit jotain sellaista, joka miettii kalastusharrastuksen aloittamista? Miksi kannattaa ruveta kalastamaan? Kalastusharrastus on aika monipuolinen harrastus, että se ei ole pelkästään vaan sitä kalan koukuttamista ja saamista, vaan siihen liittyy jo ihan sieltä kotoa tai työpajoista tai missä nyt sitten ikinä tehdäänkään, niin vaikkapa uistimen valmistusta ja
ja luonnon tarkkailua ja sen ymmärtämistä, että miten ne kalat toimii ja ajattelee. Et aika harva onnistuu kalastamaan isoja kaloja jatkuvasti, jos ei ymmärrä, että miten se kala liikkuu, mitkä on sen kalan vuodenkierto, missä se on, mitä se kala niin kuin kaipaa siltä ympäristöltä, missä se liikkuu ja miten se viehe sinne kannattaa asettaa. Että tosi monipuolinen luontoharrastus. Ja sitten tietysti palkintona se, että jos tykkää syödä kalaa, niin kyllähän se itse pyydystetty kala nuotiolla rannalla valmistettuna on parasta ruokaa, mitä kalastaja voi vain toivoa. Niin. Oliko Jeppis kysymys? Joo. Kiitos videon katsomisesta ja kannattaa muuten pyörähtää vapaalla verkkokaupan puolella, jos on hakusessa kalastus- tai erähenkisiä joululahjaideoita ja siellä on nyt myös alepaketteja nopeimmille. Samoin siellä on ostettavissa nyt myös vapaalla jäsenyys ensi vuodelle. Ja kaupan tuottohan käytetään tosiaan tämän kanavan sisällön tuottoon. Iso kiitos!